No niin, Mika Salo, Toni Villander. Kävitte tuossa ajaa tuota harjupätkää vähän Ferrarilla. Miltä se tuntui? No onhan se tuollaisella siviilivehkeellä aika haastava itse asiassa, maavarat ja kaikki niin on aika rajoilla, mutta täytyy sanoa, että entisestään niin kunnioitus rallikuskeja kohtaan ja sitä, vaikka niin sanotusti lyhyt pätkä kyseessä, niin erittäin vaativa siitä huolimatta ja alusta vaihtelee ja erilaista mutkaa ja juttua, eli kyllä on kovia jätkiä rallimiehet. Entäs Mika? Joo, ihan samaa mieltä jo, että vaikeaa toi meille oli noilla siviilirenkailla tuossa soralla, niin ei ne pidä mitään. Ykkösellä nuo sorapätkät ja sitten oli asfaltti, niin voi vähän avaa kaasua, että ei todellakaan ole tehty tuolla Ferrarilla nämä rallipätkät. Hirveä kunnioitus noita kavereita kohtaan, noita rallikuskien kohtaan, että tämä harjupätkä vielä on hidas ja tämmöinen pieni mikihiiripätkä, että sitten kun menee tuonne mettään katsomaan, kun ne vetää oikein todella kovaa, niin hurjaa touhua, kyllä kova ajaa. No miten sitten te reissaatte paljon työnne takia? Ehittekö te käymään näissä ralleissa joka vuosi? No joo, itse asiassa just mulla on lapset ja perhe mukana, niin kerroin pojille, että mä taisin olla 30, kun mä olin ekaa kertaa Jyskälässä ja nyt pojat on 2 ja 5, niin ne on ainakin iskä edellä aika paljon. Et kyllä mulla on Jyskälä aika tämmönen varhaisherääminen, eli telkkarista on aina seurannut. Oikeastaan siitä, kun Kimi ajoi sen ensimmäisen nesterallin, niin siitä vähän niin kuin innostui ja viime vuonna olin paikalla ja nyt sitten taas osittain työ ja osittain huvimerkeissä ja tää on ihan hyvä sekoitus. Joo, siis mä oon pikkupoikana käynyt isän kanssa katsoa tuolla mettässä silloin, kun ajettiin yöllä vielä, niin joskus rämmitty tuolla mettässä ja katsomassa. Ja kyllä mä nyt, jos on vapaata ollut, niin mä oon käynyt täällä nyt. Muutama kerran tässä aikuisena käynyt, että mielellään kävis katsoa muuallakin, että Monte Carlossa mä oon ollut pari kertaa ja jossain muuallakin on ollut, kun sattuu osua kohdalleen vaan, niin omi kiireet niin paljon, että viitti kyllä rallien takia matkustaa enää ekstraa. Miten sitten teidät omat rallikokemukset ihan niin kuin kuskeena? Oletteko te ajanut koskaan? No mulla ei ole rallikuskikokemusta. Mä oon Kimin kyytissä ollut muutaman kerran siinä, oliko se S2-tonninen vai mikä se oli se Abarthi, Super 2-tonninen sen kyytissä. Ja se oli erityisen vakuuttava silloin, kun piikkipyörällä ajettiin, niin se pito ja erityisesti se jarrutuspito, että tavallaan ajatteli siinä sivusta, kun katseli sitä touhua, että nyt tää ei voi kääntyä tonne ja auto ei voi pysähtyä, niin se oli aika huikea kokemus. Valitettavasti ei ole rallikokemusta, että ei ole ikinä uran vaiheella ollut edes mitään semmoisia sidoksia, että vois päästä vetää. Tavallaan harmi. Joo, siis mulla on jonkun verran, että silloin nuorempana niin mä oon ajanut jäänuottia Kankkuselle jonkun verran, Monte Carlo ja Portugalin ralli ja jotain muutakin. Ja sitten mä oon ajanut 0-autolla kerran Jyväskylän läpi ja sitten ihan N-ryhmäläiselle joku pari kertaa ton tunturiralli. Hauskaa hommaa se on, mutta ei noille kavereille pärjää. Pitäisi harjoitella kyllä niin paljon, että pystyisi edes niin kuin Suomen kansallinen tasokin on niin korkea jo, että ei mun vauhti niitä alkukaan. Niin. Mitkä sitten molemmat on kuitenkin vanhoja formulamiehiä. Mitkä niissä on suurimmat erot rallissa ja niin kuin formuloissa? No Mä oon vanhan formulamies. Niin. No se erohan onko yöllä ja päivällä, että tietysti autojen painoista ja vetotavassa autoja. Nykypäivän formulat on aika monimutkaisia laitteita, ralliautot myös erittäin kehittyneitä, mutta siellä on aika paljon rajoituksia ja sääntöjen puolesta menty aika paljon eri suuntiin. Eli tämä uusiutuva energia ja kaikki muu on formulassa aika isossa roolissa nykypäivänä, että oikeastaan aika vaikea lähteä vertailemaan. Tietysti molemmissa ohjauspyörä ja 4 pyörää ja pitää mennä pirun kovaa. Joo, mä puhuin noiden Folkarinsien kanssa aikaisemmin tänään, mun vanhoja tuttuja formula-ajoilta ja ne sanoivat, että kyllä se ykkönen on niin paljon haastavampi siinä, että se on paljon haastavampi tuollaiselle suunnittelulle ja insinöörille, koska niillä on niin paljon dataa siitä autosta, että rallissa on niin paljon kuskin palautteen mukana, koska ne ei saa dataa tuolta, kun auto saattaa olla 200 kilometrin päässä, niin ne ei tiedä mitä siellä autossa tapahtuu, että se on aina mitä kuski kertoo. Että formulat on pisimmillään niin 2 kilometrin päässä varikosta, niin koko ajan tulee dataa, niin näkee. Ja että siinä on niin kuin, tiimin hallussa se auto paljon enemmän siinä formulassa kuin tässä rallissa, että kuski ratkaisee paljon enemmän rallissa. Kiitos.